Moikka kaikki ja tervetuloa mun musiikkikanavalle. Tämän päivän videon aihe on 50 faktaa Euroviisuista. Mä oon ite ollut aikamoinen Euroviisufani ja löytänyt myös monta lempiartistia Euroviisujen kautta. Mun lempiartisteista mä kerroinkin mun viime videolla. Jos et vielä ole käynyt katsoa sitä videoa, niin tämän videon lopussa on suositus siitä videosta. Euroviisut yhdistää mun lempiasioita, iso showta, hyvää musaa, jakaa mielipiteitä, mutta itse olen Euroviisujen puolesta ja mun mielestä se on kiva tapa myös yhdistää ja myös nähdä toisten maiden kulttuureita. Ja Euroviisut on tosi mielenkiintoinen ilmiö ja ainutlaatuinen ja niillä on pitkä historia. Me kokoonnutaan mun ystävien kanssa yhteen ja annetaan kaikki omat pisteet kaikille osallistujakappaleille. Ja lopuksi vielä lasketaan keskiarvot ja katsotaan, että kuka meidän mielestä olisi voittanut. Sitten verrataan vähän siihen, että kuka oikeasti voittaa ja minkälaisia pisteitä kaikki oikeasti saa ja mitä ne meiltä saa. Me ollaan tällaista tehty jo vuosikaudet. Nämä faktat mä oon kerännyt lähinnä Wikipediasta ja muista suht luotettavista lähteistä, mutta en ota mitään vastuuta näiden oikeellisuudesta. Suht luottavaisin mielin, että nämä faktat on totta, mitä mä tässä videolla kerron. Joten nyt mennään sinne videoon. Euroviisut järjestettiin ensimmäisen kerran 1956 Sveitsissä. Silloin osallistujamaita oli Alankomaat, Belgia, Italia, Luxemburg, Ranska, Saksan liittovaltio ja Sveitsi. Vasta 1994 Euroviisuista tuli koko Euroopan kattava kilpailu, kun entisen Itäblokin maatkin pääsi mukaan. Vuonna 2015 oli Euroviisujen 60. juhlavuosi, jonka kunniaksi myös Australia sai luvan osallistua Euroviisuihin. Vuonna 2016 Australialle myönnettiin pysyvä oikeus osallistua Euroviisuihin. Australia ei ole ainoa maa, joka ei kuulu Eurooppaan, joka osallistuu Euroviisuihin. Mukana on olleet myös vaan osittain Eurooppaan kuuluvat Turkki ja Venäjä sekä kokonaan Eurooppaan kuulumattomat Israel, Armenia, Azerbaidžan ja Georgia sekä vuonna 1980 kerran mukana käväissyt Marokko. Tänä vuonna, eli vuonna 2021, tulee ensimmäistä kertaa Amerikan oma Euroviisuja vastaava kilpailu, American Song Contest. Euroviisujen kisabiisin kesto saa olla maksimissaan 3 minuuttia. Ja tää on yksi keino vaikuttaa siihen, ettei Euroviisujen lähetys venyisi liian pitkäksi. Kisaan osallistuvan kappaleen pitää olla ennen julkaisematon. Itsenäisistä Euroopan valtioista Liechtenstein, Vatikaani ja kiistanalainen Kosovo ei ole koskaan osallistunut Euroviisuihin. Euroviisujen järjestäjätaho on EBU eli Euroopan yleisradiounioni. Euroviisujen loppukilpailun lähetystä seuraa yli 100 miljoonaa katsojaa. Se on kaikkein suosituin TV-lähetys Euroopassa, jos ei oteta huomioon urheilutapahtumia. Vuoteen 2003 saakka oli vain 1 lähetys per kilpailu. Vuodesta 2004 lähtien on ollut semifinaali ja finaali. Ja vuodesta 2008 alkaen se semifinaali on jaettu 2 osaan. Kaikkien osallistujamaiden on lähetettävä Euroviisut suorana lähetyksenä televisiosta. Euroviisujen tunnussävel on alkusoitto Marc-Antoine Charpentierin Te Deum-teoksesta. Vuonna 1957, eli toisena vuonna Euroviisuja, säädettiin, että voittajamaan tulee järjestää seuraavat Euroviisut. Ja paria poikkeusta lukuun ottamatta näin on myös ollut. Céline Dion edusti Sveitsiä Euroviisuissa vuonna 1988 ja voitti. Hän nousi kansainväliseksi tähdeksi muutamaa vuotta sen jälkeen. Ruotsalainen ABBA on yksi tunnetuimmista, jos ei tunnetuin ja menestynein Euroviisuvoittaja. ABBAn kansainvälinen ura käynnistyi heidän voitettua Euroviisut 1974 kappaleella Waterloo. Céline Dionin jälkeen Euroviisuista ei ole ponnahtanut yhtään valtavan maailmansuosion saanutta artistia. Esimerkiksi nämä seuraavat tunnetut artistit on ollut edustamassa Euroviisuissa: TATU, Las Ketchup, Olivia Newton-John, Andrew Lloyd Webber, Cascada, Bonnie Tyler ja Darude.
Vuonna 2006 Suomi voitti tähän mennessä ainoan Euroviisuvoittonsa. Silloin Lordin Hard Rock Hallelujah rikkoi sen hetkisen pisteennätyksen ja korjasi potin 292 pisteellä kotiin. Vuonna 2009 Norjan edustaja Alexander Rybak rikko Lordin pisteennätyksen 387 pisteellä kappaleellaan Fairy Tale. Ennen vuotta 1966 pidettiin ihan selvänä, että kaikki maat esiintyy oman maansa virallisella kielellä. Ruotsi osallistui vuoden 1965 Euroviisuihin kokonaan englanninkielisellä kappaleella, minkä jälkeen laadittiin sääntö, että jokaisen maan tulee laulaa jollain maansa virallisista kielistä. Ja tämä sääntö oli voimassa vuodesta 1966 vuoteen 1972 ja 1977-1998. Euroviisukappale ei saa sisältää kirosanoja, tuotteiden nimiä tai poliittisia tai seksistisiä viittauksia. Vaikka Euroviisujen kilpailukappaleissa ei saa ottaa poliittisesti kantaa, Euroviisujen historiassa on kohdattu paljon poliittisia kohuja. Euroviisujen taustanauhat ei ole missään kohtaa saanut missään nimessä sisältää mitään laulua tai ihmisääniä, vaan kaikki laulu on pitänyt tulla livenä. 2000-luvulla orkesteri on aina korvattu taustanauhoilla, eli kaikki musiikki paitsi laulut tulee Euroviisuissa taustanauhalta. Tänä vuonna, eli vuonna 2021, on ensimmäistä kertaa kokeilu, joka sallii, että taustanauhoissa saa olla ennalta nauhoitetut taustalaulut. Vasta vuonna 1999 säännöstä poistettiin ison orkesterin velvoittava pykälä. Tätä ennen Euroviisuja säesti aina iso viihdeorkesteri. 1973 taustanauhalta tulevat säästykset oli sallittuja, mikäli se live-orkesteri pystyi imitoimaan sitä lavalla. 1980-luvulla orkesterien ja taustanauhojen yhteiskäyttö yleistyi. Libanon on asetettu Euroviisuissa osallistumiskieltoon, sillä se ei aikonut näyttää Israelin osallistumista TV:ssä vuonna 2005. Tämä johtuu siitä, että Libanonin laissa lukee, ettei siellä maan TV:ssä saa näyttää israelilaista sisältöä. Lopulta Libanon itse vetäytyi Euroviisuista. Koska osallistujamaiden määrä on lisääntynyt vuosien saatossa, niin Euroviisu-lähetys on uhannut venyä ihan liian pitkäksi. Tämän takia huonosti menestyneet maat pakotettiin pitämään välivuoden osallistumisesta. Vuodesta 2000 lähtien EBUn suurimmat rahoittajamaat, eli Ranska, Saksa, Iso-Britannia ja Espanja, sai oikeuden osallistua Euroviisuihin joka vuosi, siitä huolimatta, että mikä niiden menestys oli ollut kilpailuissa. Italia ei saanut samaa oikeutta, joten ne päätti vetäytyä Euroviisuista mielenosoitukseksi, kunnes vuonna 2011 EBU vihdoinkin hyväksyi Italian vaatimuksen ja Italia palasi Euroviisuihin pitkän tauon jälkeen. Eniten pisteitä äänestyksessä saanut maa voittaa. Vuodesta 1957 lähtien joka maassa kokoontui tuomaristot, joiden antamat pisteet välitettiin puhelimitse. Vuonna 1997 5 osallistujamaassa kokeiltiin puhelinäänestystä ja seuraavana vuonna jo melkein kaikissa maissa käytettiin puhelinäänestystä. Vuonna 2004 EBU määräsi, että puhelinäänestys on ainoa mahdollinen tapa antaa ääniä, sillä tuomaristoista oli tullut korruptioepäilyjä. Tosin raadit antoi äänet silti varmuuden vuoksi, mikäli niissä puhelinäänestyksissä olisi tullut jotain ongelmia. Vuodesta 2009 lähtien pisteenannossa on käytetty sekatekniikkaa, jossa puolet äänistä annetaan puhelinäänestyksellä ja puolet asiantuntijaraadin äänillä. Vuodesta 2013 lähtien ääniä on voinut antaa myös mobiilisovelluksella. Pisteiden anto on muuttunut moneen otteeseen Euroviisuissa. Vuonna 2006 otettiin nykyinen tapa käyttöön ilmoittaa pisteet. Eli ensimmäisellä kierroksella jokainen maa ilmoittaa ensin vain asiantuntijaraadin antamat pisteet ja toisella kierroksella ilmoitetaan yleisöäänestysten yhteenlasketut pisteet joka maasta. Uuden pisteenlaskusysteemin vuoksi noi pisteet on tuplaantuneet, minkä takia pisteennätykset on rikkoutuneet useaan otteeseen. Euroviisuilla on ollut suuri merkitys LGBT+-yhteisölle. 1997 Islannin edustaja Paul Oscar oli ensimmäinen avoimesti homoseksuaali artisti Euroviisuissa. 1998 Israelin edustaja
Dana International oli ensimmäinen transsukupuolinen artisti, joka myös voitti Euroviisut. Itävaltalaisen avoimesti homoseksuaalin Thomas Neuwirthin drag-persona Conchita Wurst voitti Euroviisut vuonna 2014. Vuoden 2017 voittaja Alankomaiden Duncan Lawrence on biseksuaali. Vuoden 2007 voittaja Maria Serifovic ilmoitti vuonna 2013 julkisesti olevansa lesbo. Vuonna 2013 Suomen edustaja Krista Siegfrids suuteli ohjelman numeronsa lopussa naispuoleisen taustalaulajansa kanssa ja ilmoitti sen olleen kannanotto, jotta Suomessa sallittaisiin samaa sukupuolta olevien avioliitto. LGBT+-yhteisössä koetaan, että Euroviisut on mahdollisuus vähemmistöille kokoontua yhteen juhlimaan, nauttimaan showsta ja tutustua toisiinsa. Vuonna 1969 Euroviisujen voittajaksi julistettiin samaan aikaan 4 maata, koska ne oli saanut saman verran pisteitä. Mutta tämän jälkeen sääntöjä muutettiin niin, ettei enää tasapeli ole mahdollinen. Nykyistä pisteennätystä pitää hallussaan Portugalin Salvador Sobral, joka voitti Euroviisut vuonna 2017. Sobral olisi rikkonut sen pisteennätyksen myös vanhalla pisteen laskentakaavalla. Irlanti on menestynein maa Euroviisuissa ja se on voittanut 7 kertaa vuoteen 2020 mennessä. Ruotsi on toisiksi menestynein maa ja sillä on 6 voittoa. Vuonna 2020 Euroviisut jouduttiin perumaan ensimmäistä kertaa ja syynä oli COVID-19 pandemia. 24 osallistujamaata ei ole koskaan voittanut Euroviisuja. Vuodesta 2003 on järjestetty myös lasten Euroviisut eli Junior Eurovision Contest, mutta Suomi ei ole koskaan vielä osallistunut siihen kilpailuun. Suomen huonoiten menestynyt Euroviisukappale on Kojon Nuku pommiin vuodelta 1982 ja se sai 0 pistettä. Siinä oli 50 faktaa Euroviisuista. Kommentoi tonne alas, oliks joku fakta sellainen, mikä yllätti sut. Jos tykkäsit videosta, niin laita peukut ylös ja nähdään taas ensi viikolla. Kiitti kun katsoit videon, moi moi!